Mä oon uskovainen. Olin. Mä en tiedä tänä päivänä enää mitä mä oon. Ehkä Jumala armossaan mut vielä pelastaa. Niin, en mä tiedä. Menosin vapaakirkostakin ja seurakunnasta ja miten mä voin niihin liittyä, että kun se, että toisena päivänä usko, se toisena päivänä mies miehelle. Kussa on kivekseen, jos mä haluan. Eli antakaa mun olla, mitä mä oon. Ja jos mä joskus pelastun, niin aamen, mutta ja Jeesus on Herra. Ja on se munkin Herra, mutta mä en tiedä, pääsenkö mä taivaaseen asti ja perille, kun mä oon tällainen. YMCA, on this theater,